Tässä vajaassa 10 minuutissa haluan nyt antaa pientä kuvaa siitä, että millä tavalla tuota musiikkia sitten tuonne elokuvani taakse laitan. Tuolla taustalla näkyy kuva tunturimaisemasta ja hyvin pitkälle inspiroiden siellä nyt menee sämpälätty poikkihuilu. Tehdään sillä tommonen mukava harras juttu tuonne, sieltä tuli revontulet ja sitten katsotaan miten siitä sitten voisi joskus jatkaa. Ja tää on nyt ihan live-kuva, eli tää on aika haastava kuvata ja tehdä kaikki samalla ja yhteen pötkö, mutta halusin sen tehdä, että näkee, että onnistuu tämä homma näinkin. Kyllä se sitten onnistuu sitten, kun siihen pystyy kunnolla keskittyä. Ja nyt laitoin sitten piano sinne, Grand Piano tai Steinway Song Piano. Tämä on Miroslavin erilliseltä ohjelmalta. Tämä ohjelma on Kupas ja Artist, oli mikä ohjelma tahansa. Ja Miroslavin sitten sämpeletyt orkesterisoundit on ne, mitä pitkälti käytän. Viimeisen asti hiottuja soundeja, joita sitten tietysti itsekin vähän oman maan mukaan käsittelemään. Ja noin sinne tuli sitten tuollaiset pianojutut taustalle ja ne näkyy tommoisina viivoina, niitä voi leventää ja suurentaa. Sitten kun ne avaa, niin tulee koko MIDI-tiedosto, MIDI-nuotista näkyviin. Pituudet, kestot, syvyydet voisi sanoa ja niitä voi rajattomasti muuttaa niin paljon kuin rajattomasti aikaa. Nyt sinne jousimatto, Cineman jousimatto sinne taustalle. Käytän sitä aika paljon. Se on semmonen niin päri tyylinen. Tietysti tästä Kupas artististakin löytyy hyvin pitkälle soundeja, mutta tykkään näistä samplätyistä orkesterisoundeista. Ja kun niitä nyt on vuosia käyttänyt ja vuosia, niin on tullut aika tutuksi ja tietää sitten mitenkin toimii. Ja tuun varmaan tuon lopun hännän tuosta vielä pienentämään. Tästä ei mitään lopullista versiota tule, vaan että tämä on ihan esimerkinomaiseksi laitettu, että mitä ihan tästä suorana livenä nyt sitten voisi tehdä. Ja siellä nyt sitten on tuon huulun avasin Picazet-näppäimellä vähän isommaksi, että näkee sitten mitä rojua sinne sitten lisää laitetaan. Nyt tämmöiset timpani sinne vasemmalla kädellä heitän, kuuluu kohta. Just noin. Ja sen totta kai voisi laittaa ihan eri paikkaa ja muuhun, mutta tämä nyt oli esimerkin vuoksi. Ja tuossa keskellä, mikä on, niin siellä näkyy tämä Miroslavin Soundi-kirjasto. Se on todella laaja. Ja niitä voisi avata noita paketteja aika monta kertaakin. Jokaisessa soundipaketissa on 16 MIDI-kanavaa, eli se ei sikäli vie paljon muistia, mutta kyllä se on aika paljon on muistamista ja miettimistä ja harjoittelemista. Ja siellä myös sitten on tämä mikseri. Ja käytän MIDI-tiedostoja, voisin tehdä audionakin, mutta näiden käsittely on itselle aika ominta. Siellä kuuluu timpani ja nyt sinne sitten tämmönen kuoro taustalle. Kuorosoundit nyt ei ole mitkä ihan maailman parhaimmat, ne on sieltä Miroslavin ykköseltä. Mutta kohan nyt taustalla kuuluu vähän tuommoista ja niitä voi sitten netistä ja muualta ottaa. Ja kun oli tuolla musiikkiteknologian kurssilla ja siellä oli sitten näitä ja musiikkiprofessori opettamassa niitä, jotka oli sitten vuosikausia opiskelleet ääniteknologiaa, pääsin sinne joukkoon, niin kyllä se viesti oli sama, että no niin, nyt sinne sitten vedettiin jousia. Oli sama, että ihan mikä ohjelma oli se sitten, kuka tykkää Pro Toolsista, yli 90% maailman elokuvateollisuudesta käyttää sitä, kuka Logitchia, kuka Avidia, kuka mitäkin, niin viesti oli sama, että kaikilla, että käytä se mikä sulla on, vaikka se olisi ihan mikä, kunhan se on sulle ominta, ja hommaa sitten näitä plukareita siihen lisäksi. Ja näitäkin muuten saa ilmaiseksi. Ja näistäkin plukareista sä tarvitset vaan nää ja nää säädöt, eikä ne mitä kauppiat myy. Nyt siellä näkyy, siellä on toi viimeiset nuotit, mitä siellä menee. Tämä on kuin jotain urheilua selostas. Eli siitä sitten kaappaan ihan kaikki ton rimsun tosta ja vedän tuolla näppäimellä alas. Eli niitä pystyy tuolle ryhmänäkin, nyt näkyy. Kuuluu paljon hiljempi tuolla, se oli esimerkin vuoksi.
Eli pystyy ottaa nuotteja korjailemaan, laittelemaan minne haluaa, niin paljon kuin aikaa löytyy. Nyt sinne jouset, vaikka viulu. Hiljaa ehkä nostaisin viulua sitten, mutta en tietenkään tässä. Ja sitten pistin sinne sellon, sen nyt ei sieltä paljon kuulu. Mutta esimerkiksi vuoksi, että noita avoliikutella noita palkkeja sinne tänne ja eri instrumenteille. Ja esimerkiksi tämän jousen, mikä täällä menee, tämmöinen Attack-jousi orkesteri, niin voisi yhdistää tuon pianoon ja pistää niin ihan häivähdyksen eteen tai taaksepäin, niin siihen tuli semmoinen pieni jännä kaiku. Sitten jatketaan poikkihuilulla. Yleensä käytän tämmöisiä klarinettia, oboita, poikkihuilua, Englannin torveja, mitä näitä on. Ja näitä poikkihuiluja tosiaan tästä löytyy, voin sanoa, aika paljon tästä ohjelmasta, ja niitä voi säätää aika lailla. Joskus käytän 2-3 eri huilua, että tulee stakkaattoa tai jotain muuta. Ja nyt jos pystyisin sitten vielä panoroimaan vähän vasemmalta oikealle korvalle ja päinvastoin, niin sehän olisi ihan mukava, mutta aina täytyy miettiä, mihin riittää aika ja mihin ohjelma taipuu. Ja tuossa nyt sitten vedän sen aloittamaan sitten tuosta kliksusta, ettei tarvitse koko rimpsua sitten käydä läpi. Ja vedetään siihen sitten vähän pianoa sitten pielle. Kyllä nämä ihan noin nopeasti tämä niin tulee tämä musiikin luominen, ideominen, oli sinne saksofonin, haitaria, kongia. Niin se ei ole niin kuin, se on ihan rajaton se kapasiteetti, mitä tuolla on olemassa tai olematta, mikä tulee. Mutta sitten sen toteuttaminen, millä tavalla ja miten tekee, niin se on sitten sitä niin kuin aikaa vievää, että yrittää täydellistä ja tietää täydellistä. Ei tällä ihminen pysty tekemään. Aina olisi parantamisen varaa. Ja sitten taisi vetää vielä jousemmat tuonne lopuksi. Tämä on ihan esimerkki tästä samasta tunturileffasta, mitä nyt olen tässä muutamassa jutussa käyttänyt. Ja nämä soundit, mitkä tulee tuosta pianosta ihan audioplugin kautta suoraan tuohon kameraan, että ne ei ole sitten se, että mitkä tulee sitten tietokoneelle ja sitten elokuvaan. Ja vaikka nämä soundit tulisi miten, niin ne on mulla ihan alkuperäisenä MIDI-tietona, että ne saadaan sieltä ihan niin parhaana kuin ikinä ohjelmantuottajat on pystyneet sinne rakentaa. Tai niin kuin kuvakin, oli se netissä mitä sattuu, tai telkkarissa tai jossain, niin se on sitten 4K-kuvaa kuitenkin pääasiassa. Yritän, että se on tarkkaa ja jokseenkin kelvollista, että jos tulisi tarvetta sitten vähän isompaa screeniä, niin en usko, että sekään nyt olisi ihan poissuljettu vaihtoehto. Ja sieltä vähän jouset taustalle. Ja tää on se tyyli, mitä minä teen, että mä en pidä akuankkoja enkä tee savimukeja ja Raksalla tehdään raksahommia, niitä teen siellä ja puusepähommat on erikseen, mutta se mitä mä musiikissa teen, niin tää on se tyyli ja se ominainen tyyli ja tyylille pitää olla uskollinen.